Jes, tervepä vaan kaikille ja tervetuloa tänne Videospace Studioon ja tervetuloa seuraavaan Video Unboxer Season 2 osa kolmoista. Ja tänään meillä onkin spesiaali ohjelma, sillä ohjelma saa uuden loppusegmentin tähän, että kannattaa tämäkin video katsoa loppuun asti, tämäkin video. Ja mä nyt tulin tähän jääkaapin viereen, jotta mä voin ottaa tästä näppärästi olueen ennen kuin aloitetaan tää sitten tämä jälleen kerran raskas urakka. Elikkä aletaanpa sitten niin unboxaamaan. Tuttuakin tutompi juustolaatikko odottaa meitä tässä. Ja mitäpä sieltä tällä kertaa löytyy? No niin, Mr. Videon Oy julkaisu Killing Cars. Tämähän näyttää hyvältä. Tämä on tämmönen Michael Knight Ritari S-systeemi. Ja tämä on saksalaista tuotantoa pääosassa Jürgen Brocknow. Mitenköhän toi ikinä äänentäkään, en minä tiedä. Mutta tämä näytti kyllä tosi hyvältä. Mä nimittäin kerkesin kaappaamaan tämän jo. Ja tässähän oli tosi kova meininki kyllä. Eli kyseessä on tämmönen joku ihmeauto, mitä öljyyhtiöt eivät halua, että niin kuin ikinä julkaista, tai siis niin kuin tuodaan asiakkaalle ja yrittää murhata tätä äijää, ketä sen on keksinyt. Joo, mutta siinä on kyllä hyvä high concept idea. Ja sitten hei, slasher ja murhaaja saapuu öisin, ja Scanbox julkaisu, mutta kuulkaas tästä mä en sen enempää jauha mitään, koska tämähän on tupla kappale, mä oon käsitellyt sen jossain aikaisemmassa videossa. Ja samoin olen käsitellyt tämän Bees tappaja ampiaiset, eli kyseessähän on varsin hyvä eläinhorror, jos näin niinku trash-elokuvista pitää. Ja hieno Star Videon kasetti, mutta siis tämä on tupla julkaisu sitten minun hyllyyni. Eli siis jos jotain kiinnostaa tommonen amppari Vilmi, niin täältä saa. Ja tässä on jälleen kerran tuplaa, mutta hieno Peter Maris elokuva Delirium. Joo, tämän viimeksi, mä oon aikaisemmin jossain videossa tämän käsitellyt ja nythän mä sen oon kattonut läpi. Eli kyseessähän on tämmönen varsin, elokuvat on tästä häiriintyneestä henkilöstä, joka murhailee ihmisiä, rikollisia. Vähän niin kuin tämmönen Charles Bronson-meininki, mutta niin kuin nämä tyypit on selkeästi lain kyllä niin kuin vahvasti toisella puolella. Joo, se oli hyvä filmi. Valitettavasti tämä VTC-videojulkaisu on kyllä leikattu, mutta nämä on varsin tökerösti vielä. Siinä on jotain hidastuksia ja kaikkea muuta paskaa. Oi, tääkin löytyy jo hyllystä, mutta kyllähän tämä ansaitsee kyllä niin kuin muutaman sanan, koska tässä on, tää on italialainen toimintaelokuva vähän Atlantis Interceptorsin meiningissä, koska tää on Miami Golem, ja pääosassa on David Warbeck, tuttu esimerkiksi Lucio Fulcin hienoista tuotannoista, ja siis se asia, tästä on aikaa, kun mä oon tän nähnyt, mutta niin kuin aina tää, mikä tästä elokuvasta tulee parhaiten mieleen, on tää loistava alkumusiikki. Joo, sikinäs kuulitte pienen maistiaisen Miami Golemin alkumusiikista. Jos se teidän mielestä kuulosti yhtään tutulle jostain filmistä, niin pistäkääpä kuule oikein kommentteja. Mielestäni se kuulostaa erään hitti Hollywood-elokuvan teemamusiikilta varsin vahvasti, jossa on pääosissa eräs musta koomikko. Mutta mikähän se on? Heittäkääpä kommentti. Oi! Sitten, oi! Suomen Video Clubhouse. No niin, tappajaparvi, nyt puhutaan asiaa. Tässä on niinku 70-luvun tämmöstä kämästä eläinkauhufilmiä. Joo, mutta niinku se mikä näistä tekee hienot on tää, että nythän tässä tulee niinku koko hieno sarja. Eli tää kuolettava lasti Tarantulas, tää mulla oli aikaisemmin, mutta niinku nyt tässä on nää muukin. No tää tulo ei ole eläinkauhua, mutta varsin kiinnostavalta tämäkin näyttää. Tää on hienoja kasetteja, nää Suomen Video Clubhousen julkaisut kyllä. Tutustetaanpa hieman tarkemmin näin. Eli tappaja parvi, tässä oli amppareita ja oi, muurahaisia, perkele. Ja no niin, pistetään tällä oikein, että näkee kannat. Eli tässä on muikkeli amppareita naamassa ja tässä on muikkeli muurahaisia selässä. Joo, mikäs tää oli toi, hetkinen, mä en muista, tässä oli joku
englanninkielen nimi, mutta vitsi, mä en muista millään, mikähän perkele se olisi ollut. Joo, ei se tässäkään lue, mutta no, kuitenkin muurahaiset. Siinä on muurahaiset. Ja sitten on lisää ampparia, taivaan terroristit. No juu, tässähän on varsin kovia terroristeja. Kyllä 70-luvulla ilmeisesti pelättiin ampiaisia tosi paljon. No nykyään ne alkaa kohta niin kuin pikkuhiljaa kuolee sukupuuttoon ilmeisesti näiden tuholaismyrkkien ansiosta, jotka on vähän liian tehokkaita. Ja siinä vaiheessa, kun ampparit kuolee, niin kuolee aika suuri osa myös ihmisten ravinnostakin. Joten toivotaan, että niin ei käy. Sitten joo, tää oli tää Tarantulas-filmi, Kuolettava lasti, sehän on joskus käsitelty jo, mutta niinku, joo, mun täytyy oikein omasta tietokannasta katsoa, että oliks mulla tää tämmönen leffa, niinku, mutta kyllä se on, mä oon skannannut sen, mutta niinku, en millään vitullakaan löydetä, missä vitussa se täällä oikein on, saatana, niinku, en tiedä. Mutta siis kyllä, nää ihan varmasti on, koska mä oon sen skannannut ja mä oon ripannutkin sen, niin jossain se on, mutta niinku, no, I don't know. Mutta tää ymmärtääkseni on varmaankin harvinaisempaa settiä, tulo, onks tää sitten... Coming tai jotain. It's like going to the gym, it's like coming all the time. It's like coming, when I watch VHS movies, it's like coming all the time. Joo, se siitä Schwarzenegger-imitaatiosta. Joo, mennään eteenpäin. Dead Flight. Joo, tätähän mä tässä kaappailin päivällä ja mua rupes huvittaa hirveesti, koska... Tämä näyttää ihan siltä, että tässä on samanlainen juoni kuin Hei me lennetään Airplane-elokuvassa, eli tässä on tämmöinen joku testilentokone, missä sitten sattuu olemaan sen suunnittelija samalla lennolla, ja sitten myös sama äijä, mikä esittää Airplaneissa Hei me lennetään lentokapteenia, esittää tässä myös lentokapteeni. Sillä erotuksella, että tämä ei ole ilmeisesti komedia-elokuva, mutta näytti kyllä kovin hauskalta. Silloin 70-luvulla näitä tehtiin niin kuin tosi vakavin mieli. Ja mikäs siinä? Jos, no suurin osa niistä on kyllä tosi tylsiä, mutta niin kuin, jos sen jaksaa kestää, niin siinä on monta antoisaa kokemusta. Joo. Yul Brunner, Taipumattomat, The Long Duel. Hei, tää on käsitelty jo. Tää on eri kansilla, mutta tupla nauha. Tai siis tuplis löytyy hyllystä, samoin kuin Halleluja ja Sartana, Pirun pikkuveljet. Tämäkin löytyy jo aikaisemmin hyllystä. Ja se on Spagu Westerniä, jos jotain kiinnostaa, kysykää tuplia. Sitten, hei, juu, Sky High, vittu, Niko Mastorakis elokuva. Niko Mastorakis on hieno ohjaaja. Sehän on ohjannut muun muassa Ninja Opiston ja Zero Boys ja sitten Island of Death ja mitä muita kaikkea. Nightmare at Noon, eli siis laatu elokuvien ohjaaja, kreikkalainen ohjaaja. Mutta tämä Sky High, tätä mä en ole kyllä aikoihin nähnyt. Onko lienenkö koskaan nähnyt? Mutta niin kuin, joo, agenttien metsästä. Sky High, ehdottomasti katselulista. Ja Fullsia taas, tuplakappale, Manhattan Baby, leikattu versio, tuplakappale, ei käsitellä sen enempää. Tästä saa, jos jotain kiinnostaa, Manhattanin vaavi. Sitten meillä on tässä Handgun, Torn Emmy-tuotantoa. En tiedä tästä elokuvasta juuri yhtään mitään. Joo, tässä on kaiken näköistä jaadi jaadi jaata. Joo. Ohi. Sitten tää, oho. Vain naisille, ladies only, miestripparin tarina. Joo, tämähän vaikuttaa kyllä erittäin... Mark Stinger. Tämä on joku Mark Stinger, eli siis nyt puhutaan varmasti tästä V-elokuvassa, VTV-sarjassa näyttelevästä Mark Singeristä, mutta ilmeisesti tämä on joku sen porno-kaksoisveli Mark Stinger, vähän niin kuin Stinger-ohjus. Joo, tämä on tämmöinen joku miestrippari-elokuva. En tiedä, onko tämä komedia vai onko tämä draama tai mikä, mutta niin kuin joku tämmöinen tämä on VIP-video, mikä ihme. Maahan toi Oy Kalsor AB, no mä ihmettelin, että mikä ihme VIP-video se on. Sitten vielä yksi on tässä, joku tämmönen, joku Hertta-sarjan riutan arvoitus. Joo, selkeästi tässä on kyseessä joku tämmönen paskalaja TV-elokuva. En tiedä tästä sen enempää mitään. Jep.
Sitten tässä oli pussi, minkä mä löysin tuota Tampereen elokuva-aitasta, tai siis viiden tähden filmidivarista, niin kuin se nykyään on. Elikkä Hunted, Junomedian tämmönen joku westerni. Joo, näytti tosi paska. Sitten Alfred Packer, Oxford Video, hieno julkaisu. Joo, ne jotka ei Alfred Packeria tien, niin tämähän on tää tämmönen kannibaaliäijä, joka sitten selviytykseen lumimyrskyn keskellä vuoristossa Coloradossa, whatever, missä se on, niin joutui syömään sitten ihmisiä. Ja tästä on tämmönen jännittävä Oxford Video julkaisema elokuva. No niin, luetaan oikein vähän taas. Vuosi 1873 Alfred Packer lähti pohjoiseen monien muiden uudisasukkaiden tavoin etsimään kultaa kalliovuorelta, jonka maasto oli epäystävällinen villieläimineen, rosvoinen ja intiaaneen. Elokuvan teko kesti 3 vuotta, eikä sillä vielä vuoteen 83 mennessä ollut teatteri ensi-iltaa elokuvan rajin luonteen ja arkaluotoisuuden johtodosta. Saattaa ehkä myös olla siitä, että se oli niin vitun paska, ettei sillä ollut. Mutta mene ja tiedä, en ole nähnyt sitä. Ja sitten tässä on hei vähän tämmönen erikoisempi westerni, Kid Lännen kauhu. Ja hieno, tosi hieno kansikuva. Vaikka vähän tyhmä tommonen kakaramainen, mutta niinku siis tää on ilmeisesti niinku lastenleikkilänkkäri. Ihastuttava komedia oikean Lännen filmin tyyliin, jännitystä ja tappeluja. Kit Lännen kauhu on lasten sankeri johtaja kummituskaupungissa, jossa oikea roistokopla suunnittelee pankkiröistä. Kuinka tässä käykään, kun vastassa ovat aikuiset roistot? Aito lastenlänkkäri, jota sekä lapset että aikuiset arvostut. Suositus ikäraja 5 vuotta, kesto 80 minuuttia. Kuulostaa hirveältä paskalta ja hinta oli 19 €. Varmasti joka ikisen sentin väärti. Kyllä. Ai ai. Ja sitten hei, tässä oli hieno Kirjo H. Santiago, eli siis toi Filippiinien oma poika on ohjannut oikein Lännen elokuva. Tää Kirjo H. Santiago, Eddie Romero, eli näähän on 2 kovaa indonesialaista toimintaohjaajaa, mutta enpä tiedä, että nämä miekkaset on Lännen elokuvan tehnyt. Cavalier Command, ja siis Frequency ja GT-julkaisu, ja ei nyt yhtäkkiä niinku ole kauheasti kyllä tämmönen tullut vastaan. Hieno kansi ja kaikkea, kyllä. Odotan innolla, minkälaisen elokuvan Kirjo H. Santiago ja Eddie Romero ovat yhteistuumin loihtineet. No niin, mutta mähän lupasin, että täällä on niin kuin uusi segmentti tässä ohjelmassa nyt sitten, ja aloitetaanpa se sitten nyt tällä kertaa. Elikkä sen nimi on... Supersäkki. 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 Kyllä, eli tässä mulla on supersäkki, eli tänne supersäkkiin mä oon kerännyt vähän kaikkea tämmöstä harvinaisempaa, eli tää kunnolla kunnialle viinakaupan kassissa löytyy vaikka mitä rarea kamaa, mutta niin mä ajattelin, että joka unboxerin lopussa, niin mä paljastan yhden herkkupalan tästä supersäkistä. Ja ensimmäinen niistä on vaatimattomasti Nonevertan vittu Kalman ralli 2000, vittu, Kalman Rally 2000 Warner Homer video julkaisema, ja siis kyseessähän on äärimmäisen harvinainen kasetti, ja tätä olen pitkään metsästänyt, ja viimeinkin se päätyi sitten kokoelmiin, ja ei ollut halpa ostos, mutta niin kuin tätä ei nimittäin halvalla saa. Jos joku näkee kirppiksellä, niin kannattaa ottaa, korjata talteen, oli hinta mikä tahansa. Jes, elikkä kyseessähän on Roger Cormanin tuottama toimintakomedia vuodelta 75, New World Pictures tuottama, pääosassa David Carradine ja Sylvester Stallone on myös yhdessä sivuosassa. Ja kyseessähän on tämmönen ralli, Kalman ralli, tulevaisuuselokuva Kalman ralli, missä siis voittaja on paitsi se, joka selviää hengissä, mutta myös se, joka niin kuin yliajaa eniten niin kuin
jalankulkijoiden päältä. Ja siis tässähän ajetaan mummujen ja vammaisten päältä ja kaikkea muutakin hauskaa. Eli siis tää on varsin musta komedia. Ohjaajana on Paul Bartel, joka on tunnettu monesta muustakin hassusta elokuvasta. No, mutta tässä se vihdoinkin on. Ja siis kyseessähän on Warner Home Videon julkaisu ja siis täysin leikkaamaton versio kyseistä hienosta elokuvasta. Ja tässähän on paljon semmoista 70-lukulaisen kykkyä. Vaaleanpunaista gorea on kyllä runsain mito, lennätetään ympäri, kun ihmisten yli ajaa. Ja yksi syy siihen, miksi tämä on tosi harvinainen tämä Kalmar Rally 2000, että kun Suomessa sitten 87 päätettiin, että tulee tämä videolaki, eli siis niin kuin kaikki mitä videolla julkaistaan pitää olla K16 ikärajalla, eli tässähän lukee 18 ikäraja, mutta niin kuin, tämähän oli jo aikaisemmin kielletty Suomessa tämä elokuvateatteri esityksestä, mutta videolla jostain syystä Warner Home Video toi sen sitten leikkaamattomana, mutta sitten 88, kun videolaki tuli voimaan ja näitä sitten alettiin videovuokraamia hyllyjä, alettiin siistimään, niin DeFreeze 2000 oli yksi näistä kaseteista, mitkä kerättiin pois, tai no tarkemmin ottaen myytiin tyhjinä ja tai tuhottiin nämä nauhat. Ja siitä johtuen siitä, niin esimerkiksi tämänkin kappaleen nämä kasettietiketit on ikävästi repeytyneet pois, koska tähän on aikanaan liimattu semmoinen, tiedätkö, ei saa katsoa, vedä päälle, niin kuin tämä on myyty tyhjänä nauhana, tiedätkö, vuokraamosta. Eli joku on repinyt sen vihreän tarran ja on samalla repinyt kaikki nämä etiket, joka on sitten, se on tosi sitkeä se tarra, niin se on vienyt kaikki muutkin siitä sitten tästä kasetista nämä etiketit pois. Mutta anyways, hieno elokuva ja oikeastaan tosi hyvä kuvanlaatuinen, erittäin hyvä kuvanlaatuinen VHS, ja löytyyhän tämä kyllä Blu-ray, Roger Corman Blu-ray collectionina, A-alueen Blu-rayina, mutta niistähän me emme tänään täällä tässä ohjelmassa puhu ollenkaan, vaan ihailemme hienoja VHS-kasetteja, ja kyllä, Kalman Ralli 2000, we salute you, kippis. Mutta siinä kaikki tältä erää, palataan hyvin pian asiaan taas, että siellä on työsarkaa kyllä, riittää yllin kyllin. Ja katsotaan myös, mitä supersäkki seuraavalla kerralla meille tarjoaa. Se on, moikka!